Äärettömässä avaruudessa oli kerran planeetta nimeltä Krypto. Se loisti taivaalla vihreänä tähtenä. Kryptonin sivistys oli korkealle kehittynyt ja planeetan asukkaat olivat yli-ihmisiä, joilla oli ainutlaatuisia henkisiä ja fyysisiä voimia. Mutta Giant Quick uhkasi tuhota Kryptonin. Eräs planeetan parhaimmista tiedemiehistä ennusti katastrofin. Hän sijoitti sylilapsen avaruusalukseen ja lähetti sen kohti maapalloa juuri ennen kuin Krypton räjähti. Alus kiiti avaruuden halki ja laskeutui turvallisesti mukanaan kallislastinsa. Kryptonin ainoa eloon jäänyt asukas. Eräs ohikulkija löysi orpolapsen ja vei sen lasten kotiin. Vuosien vieressä poikainen kasvoi aikuiseksi ja hän huomasi omistamansa aivan uskomattomat ruumiin voimat. Hän oli luotia nopeampi, veturia vahvempi. Hän pystyi leijumaan ja hyppäämään korkeiden rakennusten yli yhdellä loikalla. Kryptonista saapuneesta lapsesta tuli teräksinen mies. Teräsmies! Hän päätti käyttää voimiaan koskaan päättymättömässä taistelussa totuuden ja oikeudenmukaisuuden puolesta. Ja hän kätkeytyy Daily Planet-lehden toimittajan Clark Kentin henkilöllisyyden taakse. Kent, saanko puhua kanssasi? Saimme juuri uuden hälyttävän viestin. Kyllä, Mr. White. Louis, olemme saaneet uuden uhkauksen. Minä tulen, Pama. Kuulkaa tätä varoitusta. Hän iskee tänä yönä. Olkaa varuillanne, hölmöt. Sähköräjähdyssäteeni käynnistyy tänä yönä. Se tuo täydellisen tuhon niille, jotka nauroivat minulle, eivätkä ottaneet varoitustani tosissaan. Siis varokaa. Isken keskiyöllä. Sen mielipuoli saattaa olla vaarallinen. Kent, sinä autat Louisia tutkimaan tätä. Teillä on ehkä oma vinkkelinä tässä. Kyllä, Pomo. Mutta Pomo, haluaisin selviytyä tästä yksin. Kiitos, Pomo. Mutta Louis, eikä tämä ole hiukan vaarallinen tehtävä? Vai niin, haluat jotain mistä kirjoittaa? Saat todistaa suurimpia tuhoja, joita maailma on koskaan kokenut. Pidät tästä otsikosta. Hullu teräsmies toteutti viime yönä uhkauksensa raunioittaa kaupunki.
Mystisen säteilykoneen voima murskasi kuuluisan Tower Bridgen sillan ja autot putosivat sen alla virtaavaan jokeen. Poliisi neuvoo kaupungin asukkaita pysyttelemään kodeissaan. Tämä taitaa olla tehtävä teräsmiehelle. Säteily on menettänyt tehonsa! Hieno artikkeli. Niin oli, Pomo. Teräsmiehen ansiosta.